Kama Yohanneksen. Ndio alikuwa anaona hii vision. Ilmestus. Anaona vitu ambavyo vinamwabudu Mungu. Näkee ilmestus sitten miten Biko na msifu Mungu. Ylistävät Jumalaa. Binamwabudu Mungu. Nämä kaikki binamheshimu Mungu. Nämä kaikki kunnioitti Jumalalle. Hivyo ndio kazi ambayo Mungu alituumba mwanadamu. Ja se on semmoinen tehtävä, joka miksi Jumala oli luonut meitä. Ijapokuwa dunia ya leo, vaikka tämä maailma, hao ambao tunasemaka wanaimbia Mungu, vaikka nämä ihmiset, jotka me sanotaan, että ne laulavat Jumalalle. Unakuta siku hizi wote katika njia ambazo zimrudishia Mungu tukufu. Wanaanza kupenda kukamata ile nao kuanza kujipatia sifa. Ne haluavat sitten tällä hetkellä nämä, joka laulaa enkelisiä lauluja, ne haluavat niinku saada sitä kunnioitusta itselle. Lakini sifa ni za Mungu. Mutta kunnioitus on Jumalalle. Sifa ni za Mungu tu. Jumalalle. Ona gisi huyu Miriamu aliweza kumwabudu Mungu. Jos se katsoo tämä Miriam, miten hän oli ylistänyt Jumalaa. Kwa sababu ya matendo makuu ya Mungu. Koska isoja tekoja, joka Jumala teki. Kwa sababu ya vita ambavyo Mungu aliwashindia. Koska iso sota, joka Jumala oli voittanut heidän puolestaan. Kwa sababu ya ushindi ambao Mungu aliwashindia. Koska voitto, joka Jumala on tehnyt heidän puolestaan. Akaanza kusensibiliser watu musifu Mungu. Hän aloitti niinku kertoa tai evankeliumia ihmisille. Tumwabudu Mungu. Ylistäkää Jumalalle. Kwa sababu matendo yake yapita fahamu. Koska hänen teko on suuri. Amen. Amen. Tusikie vinasema ni katika kitabu cha Kutoka 15:2 hadi 11. Luetaan Genèse. Johanneksen. Moses. Genèse combien? 15, 20 à 21. Ile kitabu cha pili cha Mungu. Yo. 15. Kutoka 15, 20 à 21. Okay. 15, 20 à 22. Lakini Kutoka sikieni. Jule uliuliza vizuri. Niliuliza nikia kuisha chakwanya nishafunga kule kubainisha hapo implement. Ndio tunataka kwa. Hiyo Kutoka sio mlisema ndiko Moses. Twende Moses. Moses yapi. Chapitre 15 verset 22. 20 à 21. 20 à 21. Nasema 20 nasema des Athènes, des Pharisiens, des Ephraïm, des Amoréens, les Canaaniens. 15-20. Kutoka. Oh, niko mu Genèse. Ndio nasoma mu Genèse. Ukisema papa ito leo tunatumia habari za kwa 16 15 20 20 nasema hivi. Marie la prophétesse, sœur d'Aaron, prit à sa main un tambourin et toutes les femmes viennent après elle avec tambourin et les dents. Et en dansant. 21. Marie répondait aux enfants d'Israël, chantez à l'Éternel car il fait des éclairs sa gloire. Il a précipité dans la mer le cheval et son cavalier. Toinen Mooseksen luku 15 ja 20-22. 21. Naisprofeetta Miriam Aaronin sisaroittiin kätensä ruumuun ja kaikki naiset seurasivat häntä tanssien ja rumpua lyöden. 21. Miriam
virittiin laulun. Laulakaa, ylistäkää Herralle. Hän on mahtava ja suuri. Hevoset ja miehet hän moren suisti. Amen. Amen. Aseme Miriam nabii mke ndugu yake ya Aruni akatoa tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake wenye matari na kucheza, na Miriam akawatakia akiwaambia, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Wakamsifu Mungu kwa sababu kwanza Mungu aliwatoa katika nchi ya utumwa. Mungu akawavusha katika mto Yordani ambapo hakuwa njia, Mungu akapasua njia. Aseme farasi na wapanda farasi wakawafuata wakaangamia mule mumaji. Amen. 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 Ndio. Nasema hivi tena. Aseme Miriamu akamsifu Mungu kwa sababu kwanza Mungu aliwakomboa katika utumwa wa Farao. Miriam oli naisprofetta. Ndio. Ja hän ylisti Jumalalle, koska hän poisti heille orjasta, Farao-orjasta. Akawapitia katika mto Yordani. Ja hän ylitti heille Jordan joen yli. Aseme wakati walivuka maadui ambao walikuwa wanawafuata wakaingia mumai. Silloin kun ne menivät joen ylin, ne viholliset, joka oli heidän takana, joka seurasi heille, ne menivät wakaangamia wote mule. Ja kaikki kuolivat siellä. Wakaanza kumsifu Mungu. Ja sitten kun ne näkevät tämä asia, ne aloittivat ylistää Jumalaa. Shaba ya kuimba. Miksi ihmiset voi laulaa na kucheza ja tanssia? Ni kwa sababu ya matendo makubwa ya Mungu tu. Koska semmoinen suuri asia, joka Jumala tekee. Hapana kucheza kwa sababu ulikunywa pombe. Ei saa laulaa, koska sä oot juonut. Ei saa tanssia, koska sä oot juonut kaljaa. Haiko kucheza ama kuimba kwa sababu unafurahia tu mwanamke. Ei ole hyvä niinku tanssia tai laulaa, koska sä oot tyytyväinen naisesta. Au kuimba kwa sababu ya kutapa watu. Tai laulaa, koska sä haluat kehua ihmisiä. Sifa zote ni za Mungu. Amen. Kaikki kunnia se on Jumalalle. Aseme wakaanza kumsifu Mungu kwa matendo makubwa. Eli kaikki alkoivat ylistää Jumalalle suurista tehonsa. Wakaanza kumwabudu Mungu kwa kazi kubwa. He alkoivat ylistävät Jumalalle, koska hänen isoja teonsa. Wakaanza kumwabudu kwa sababu aliwafungua katika utumwa. He aloittivat ylistävät Jumalan, koska hän on vapautanut heille orjasta. Hiyo ndio lengo ya nyimbo. Haiko lengo ya kusema ilete education ambayo haitasaidia watu. Ile kuabudu iko palvonta. Palvonta. Amen. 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 Hiyo aseme kila mwenye pumzi amsifu Mungu. Jokainen, joka on henki, pitää niinku ylistää. Kila mwenye pumzi amwabudu Mungu. Jokainen on henki, pitää niinku palvontaa Jumalaa. Kila mwenye pumzi amwabudu Mungu. Pitää palvontaa Jumalaa. Yeye ndio akusifiwa tu. Hänelle ylistys kuuluu hänelle. Utaweza msifu Mungu na kumwambia amekupatia watoto. Sä voi ylistää Jumalaa, koska hän antoi sinulle lapsia. Utaweza muabudu Mungu na kumsifu pastor amekupatia mke. Sinä voi ylistää Jumalaa, pastori, koska hän on antanut sinulle vaimo. Wamama mtaweza abudu Mungu kwa sababu amewapatia waume. Naiset voi ylistää Jumalalle, koska hän on antanut meille miehille. Maana ukiangalia huko nje, aviomies. Kuko wengine ambao hawana wake, hawana waume. Sä voit katsoa vaikka siellä ulkona, saattaa olla jotkut ovat sinkuja. Lakini wewe na mimi ni lazima kumsifu Mungu. Mutta sinä ja minä, meidän pitää kunnioittaa Jumalaa. Ndio kazi ambayo Mungu atupatia. Siitä on töitä, joka na hiyo haitoshi tu. Ja siitä ei ole vielä niinku pumuzi ya uzima Mungu alikupatia. Jumala on antanut meille henki. Ni lazima kumsifu Mungu. Pitää ylistää Jumalaa. Hiyo ndio lengo ambayo Mungu aliumba mwanadamu. Se on semmoinen syy, joka Jumala on kwa sababu ya kumsifu na kumwabudu. Pitää ylistää Jumalaa ja palvontaa hänelle. Mungu apendaki sifa zake ziende kwa wengine mtu. Jumala ei tykkää, että hänen kunnioitus menee toisille. Amen. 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 Sijui utasaidia hapo aje pastor kuhusu hiyo kusifu Mungu na kumwabudu Mungu
kuhusu nyimbo. Je, ni Mkristo kuimbia nyimbo za ulimwengu ama kucheza? Mkristo ni mpaka mwile njia mwa mnasema Mkristo, unajua kama mtu eko naimbia nani, mtu eko naimbia nyimbo za dunia, mtu eko naimbia nyimbo za dunia, ule mtu eko opposant wa Mungu. Mama ni shibia unasema Iko nasema kwa hiyo. Mimi nasema, mimi najibu kile kesho anasema. Mimi nasema wakati mtu eko na imba nyimbo ya nani? Ya kidunia, anakuwa opposant wa Mungu. Joo, pastori sanoi siitä, vastaus siitä, että jos se ihminen laulaa niinku maailman laulu, eli hän on niinku Jumalan vastakohta. Na ule mtu kama mtu kuna shikia nyimbo ya dunia, ule mtu vraiment ana pamoja na Mungu. Semmoinen ihminen, joka kuuntelee niitä maailman lauluja, se ei ole niinku Jumalan tahto tai ei ole. Washi wa Kristo. Väärin. Tunapasha kumwimbia Mungu manyimbo ya utukufu juu ya bile kunatufundisha kila siku. Me uskovaisia pitää niinku laulaa tai ylistää Jumalalle, koska niitä asioita, hyviä asioista, jotka hän on niinku tehnyt meille. Hata kama unaangalia zamani, kama tatu ukisoma mbele munani, soma Colossiens 3:2. Voimme lukea Kolosai 3:2 nasema hivi. 3:2 nasema hivi, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Donc vyote vile viko vya yulu abina vya hapa chini ya dunia, ni adoration tu iko tu ni mbinguni. Sisi tunapasha kama wakati tuko namwimbia Mungu, tuko deja connecté na vile vya mbingu, abina vya hapa chini. Sema tena. Wakati tuko namwimbia Mungu, wakati tuko nafanya adoration, ni vya mbingu, haina vya chini, abina vya hapa dunia. Kun me lauletaan Jumalalle tai kun me ylistetään Jumalalle, me ylistetään hänelle, joka on niinku taivassa. Ja se on niinku taivas asioita. Sinjo ile papa yetu anasema utaona mtu aiko naimba, aiko na adore juu pengine analewa. Siksi papa yetu sanoi siitä, että voi nähdä joku ihminen laulaa tai ylistää, koska hän on niinku humalassa. Au analiona eko nafanya ambiance, eko nafurahi, hän on siinä Jumalassa tilassa, hän on iloinen siitä. Lakini shie adoration yetu me uskovaisia. Ni wakati tunaona bintu vile Mungu anafanya vyatoka. Silloin kun me nähdään niin mitä asioita, jotka on tulee niin kuin Jumala ihmeestä. Baraka ikionekana tunadore Mungu. Siunausta, jos se näkyy, me voimme ylistää Jumalaa. Tukione bujima tunatwanga magoti tunamwadore Mungu. Jos me ollaan elossa, meidän pitää mennä polvelle ja ylistää Jumalaa. Siitä on vastaus, joka akubariki sana mchungaji. Jumala siunaa sinulle, pastori. Hiyo ndio kazi tu ya mwanadamu, kumwabudu Mungu. Siinä on se ihminen tehtävä, pitää niinku ylistää Jumalaa. Maana Mungu alitupenda zaidi ya upendo. Koska Jumala on rakastanut meille yli kaikki. Sisi hatukumpenda Mungu. Emme rakastanut Jumalaa. Wama tukumchagula Mungu. Emme valitsenut Jumalaa. Ni yeye ndiye alituchagula na akatupenda. Hän, joka valitsi meitä ja rakasti meitä. Kwa sababu ya kumwabudu. Koska meidän pitää niinku palvota. Ndio lengo ya Mungu kuumba mwanadamu kwanza hiyo. Se on sen takia Jumala. Kwa sababu ya kumsifu na kumwabudu tu. Se on semmoinen asia, joka Jumala loi ihmisiä. Amen. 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 Tuko tunashuka, tunaanza fika mwisho ya maongezi yetu ya siku ya leo. Me ollaan kohta lopussa. Naona tuligusa mambo mengi kuhusu mivalio, ijapokuwa tulichambua sana ile tulichambua kidogo. Sijui pasta, utasa rudi nyuma tena kwa ajili ya mivalio. Ndio ya mavazi. Naweza tena kurudia kidogo kumkongo juu mambo ya mivalio. Niin, kysymys on täällä, että kysytään pastorille, että haluaako vielä palata siihen pukeutumisesta. Mivalio tunapasha kuisemea mzuri. Pukeutumiseen meidän pitää niinku puhua siitä hyvin, että ihmiset ymmärtävät. Unajua nilete mbele chiangia zaidi nilete mbele mfano. Esimerkiksi. Unaona mtu anaingia eko naimbia Mungu mimi anavala tax kimupiki kwa kipo hata kipopi kile kisha tunata mancho. Na eko na adore Mungu ni mfano na leo.
Tämä on esimerkiksi. Saattaa olla, että joku ihminen, hän on siellä ihmiset edessä tai kirkossa, se laulaa Jumalalle. Ja hänellä on semmoinen vaikka se nalle, joka niinku silmä on auki. Sasa bantu watezi kufuatila adoration vile wataanza kuangalia ni kile kipopi. Onko sitten ihmiset sitten voi niinku kuunnella tai seuraa sinun lauluja tai ne katsovat, tuijottavat siitä nalleen? Mvuario na yeye kunasema sana mu adoration. Pukeutuminen siinä ylistysaikana se puhuu paljon asioita. Se on iso merkitys. Balitulishe papo mzuri ya kuvala mambo ya mapantalon mwishi ya mama Patricia lita mfano ya makaji. Kukazi ni kuvala hivi njoo ya kujichunga. Joo, siitä niinku mama Patricia kertoi meille esimerkiksi jos on töissä voi pukeutua myös siitä housuja, koska se suojelee. Aikwanje paka hivi tunakuwa Suomessa pana. Ei alkaa vaita kun me ollaan Suomessa, ei. Ilianzaka depuis zamani mu 2000 mu siècle 20 wakati mtu kunafua kazi, mwanamke anafua kazi anapasha kuvala pantalon juu ya mwili kazi anaweza kuyamo. Se alkoi aika monta tuhansia vuotta sitten, koska jos se nainen tekee töitä, semmoinen töitä, hän voi käyttää kazi ya nguvu, kunyangula byuma, mwanamke mimi anatumia hata mwizini. Joo, esimerkiksi niitä raskasta töitä, jotkut naiset voi työskentellä vaikka yrityksessä. Na kupanda yulu, wanaweza kupanda yulu ama byuma, wanatengeneza mamioto. Ne rakentavat esimerkiksi sähköjä. Njoo kile tu tunaweza kusema mwili namna mwanamke anaweza kuvala manguo. Siitä voimme puhua, että naiset voi pukea housuja. Na tukiangalia mukadri ya sport, ja myös liikunnassakin, tällä nykymaailmassa liikunnassakin naiset mtu anaweza kuvala ile manguo anavala manguo ya mapantalon njoo kusema attirer mouvement ingine musale mule mu sport hapa. Siitä vaatetta hän pukeutuu. Se on hyvä, että hän ei niinku aiheuta jotakin mielikuvitusta siitä. Lakini tukiangalia mzuri tukunika tuningia mkadre ya Mungu sasa. Mutta jos se katsotaan hyvin, katsotaan niinku uskonnossa. Tunapasha kujua manguo ya mwanaume ni ya mwanaume, ya mwanamke ni ya mwanamke wakati ya kuadore Mungu. Voimme tiedä, että nämä on niinku tai sitä pukeutumisessa pitää tiedä, tämä on niinku vaatetta, joka kuuluu miehelle ja tämä vaatetta kuuluu naiselle. Juu kama tulienda vile ile chapitre tulisoma mu Deuteronome 22 tushakuisoma chapitre 5 inasema clair pa inasema wazi tu. Siinä on mambo mzuri. Nilipata nini ile Deuteronome Moses watano. Ja siitä 5. Mooses-kirja oli siinä niinku oli puhuttu siitä alussa. Inasema wazi njoo ya mvuario. Se oli puhunut hyvin siitä tai kertonut hyvin siitä. Atashiba Kristo baleo. Nyky kumheshimisha Mungu wetu. Tunapasha kuivala manguo. Meidän pitää niinku kunnioittaa Jumalalle. Kuivala mzuri. Meidän pitää niinku tiedä miten voi. Kuongeza kuna kitu kimoja. Wakati uko adorateur, kama vile tunasema tu ba vrai adorateur, tu Biblia inasema. Asa vrai adorateur anaweza kwenda vitu kunaangalia leo ba adorateur wa leo, anaweza shakunjwa anakata nywele, anafanya kama ni modele, ubi analishuka anafanya menshe. Mais adorateur tunaweza kusema je pa ile fois sasa. Mimi nauliza kwa shipo en tant qu'adorateur ndani ya kanisa au kuna adore Mungu na mimi question mimi nauliza. Ashakufanya mameshe, anakata modele. Nani mwanamke mwanaume par exemple anavala modele anafanya manywele anakata anafanya nini unasema mkadri wa banamu. Anakata ile manini anafanya na yeye mameshe anafanya bikudi. Ni adorateur na yeye kuna adore Mungu. No siitä kysymys, joka pastori kysyi tästä meille kaikista, että esimerkiksi seurakunnassa voi näkyä niin kuin, tai joku laulaa tai ylistää Jumalalle, mutta se on mies, hänellä voi olla niin kuin rasta päässä tai jotakin hiuksia, että semmoinen niin kuin, joka on tehty letit miehen. Onko se hyvä asia tai na kungambo ya mwanamke nasema kungambo tembe shibote tu naiset puolella mwanamke na eko na dorembo manywele ndio selon sijue kama ndio vile modela sasa nywele waji kichwa waji bon adorateur
Msomaji Biblia tukupatie. Na mimi niulize ile Yohana 5 ndio utapata jibu hapo. Yohana 5:19. Entä se naiset puoli, onko se hyvä asia tai olla Jean 5. ylistämässä pää auki tai hiukset auki? Niin fasi gani? Yohana 5:19. Jean 19. 5:19. Oh, 5:19. Tästä eräsi niinku Utapata jibu Raamattu nzuri kohta hapo. siitä, Usome tu pole pole kila mtu aelewe. Johanneksen ilmestys 5:19. Ok. Jésus reprit donc la parole et leur dit. Yesu. 5:19. Ok, il n'est pas en français. En vérité, je vous l'ai dit. Le Fils ne peut rien faire de lui-même. Il ne fait que ce qu'il voit faire au Père. Et tout ce que le Père fait, et le Fils aussi le fait pareillement. Tu expliquer kwa mchungaji. Sijua mama atasoma kwanza. Asome. Johanneksen 5 jäi 19 lukee, että Jeesus vastasi sinne jumalalliselle näin. Totisesti ei poika voi tehdä mitään omin neuvoin. Hän tekee vain siitä, mitä näkee isän tekevän. Mitä isän tekee, siitä tekee myös poika. Ndio hapa kama nafia kuinterprete mzuri ni Yesu yuko nasema kwa mitume. Eli mä voin puhua tästä, se on se Jeesus oli puhunut opetuslapset. Yesu alikuwa anawajibu, anawaambia hivi. Yesuhan vastasi heille. Anasema hii ni verite, alikuwa c'est la verite. Mtoto anaweza kufanya, mtoto kunafanya kitu kufuatana na kile kunaona kwa baba yake. Mtoto mwanaume kunafanya kitu kile kunaona kwa baba yake. Joo, eli se oli siitä niin kuin miten ne Jeesus oli puhunut opetuslapset. Na kama se on totta, että poika tekee sitä asiaa, joka isä on tehnyt. Na kile kyote baba kunafanya, mtoto na yeye kunikifanya pale totalement. Kaikki mitä isä tekee, lapsenkin tekee siitä asiasta. Pale inasema ni comportement, inatoka ni comportement ya mzazi. Iko naanguka na mtoto. Siitä voi sanoa, että vanhemmat käyttäytyminen välillä menee niinku lapsille. Se voi mennä lapsillekin. Donc kama baba ni mwivi, mtoto naye ni mwivi. Ja se isä on niinku mustasukainen ja lapsenkin voi olla mustasukainen. Papa itumia kusema tena pale. Papa ituma alamia sikushu. Tukiangalia mzuri fashi. Kunaweza kuwa mtoto mwingine kunafanya mimi wazazi wake wafanya hivi. Biblia inasema hivi. Siitäkin puhutaan, että saattaa olla myös jotakin asiaa, joka lapsi voi tehdä. Ja vaikka vanhemmat ei tee sitä. Biblia Sitten voimme sanoa tästä. Mtoto inafaa afate vile ambavyo baba yake anafanya. Raamatussa sanotaan, että lapsi pitää tehdä sitä asiaa, joka isänkin on tehnyt. Kama mtoto anafanya vile venye baba yake afanye, mtu tiko wrong. Jos se lapset tekee niinku asia, joka ei ole vanhemmat tehnyt, se tarkoittaa, hän on niinku ulkopuolella. Tunaenda kwa ile swali ambayo ulisema kama mtu yuko naimba, yuko na madesordre mabaya, ule mtoto kama vile wewe Mkristo sio maandishi. Je, iko sawa sawa na mapenzi ya Mungu vile? Vile ile ambayo uko naimba hapo? Haina mapenzi. Maana imbi Mungu. Siitä oli kysymys, että kun nainen, vaikka hiukset on ihan miten sattuu siellä laulu- tai ylistys aikana, onko se on hyvä asia? Tästä Raamatussa sanotaan, että se ei ole. Nadhani hapa kuzuri. Wakati mmoja tulikuwa nafanya tena deba ingine ndani ya kanisa. Ilikuwa ni Bible study. Mtoto mmoja alikuwa anajibu mzuri na alikuwa shakuvuala nani shapasuka.
Asa mshangalie vile tu pasuka mimi muangalie kile wanasha ndani. Sasa Biblia inasema hivi. Muti mzuri unaleta matunda mazuri. Siitä pastori kysyi sitä kysymys, että silloin kun heillä oli semmoinen myös se keskustelu tai konferenssi, siinä oli niinku tullut kysymys ja jotkut vastasi, mutta siellä oli joku uskovainen siellä, joka oli niinku, hänellä oli housut, joka on mennyt rikki täällä kaikki polvet ja reidet. Mutta hän sanoi, että alkaako katsoa minun pukeutuminen, niin katsokaa vai mitä mä puhun. Onko tuo hyvä asia? Sitten Jumala palvelija sanoi, että haiko vizuri. Ei ole hyvä. Kwa sababu yale ambayo anatufundisha kwanza yeye hayafati. Koska niitä mitä hän haluaa opettaa, hän ei tee niitä, ei noudata niitä. Mimi nisimame leo niko na ubiri tuache uasharati. Na kisha mimi peke ndio niko mwele njia. Niin esimerkiksi jos mä puhun niinku mistä uasharati niin Nasema tu tabia mbaya tu. Jos minä sarnaan ja sitten muulla on niitä huonoja käyttäytyminen, joka mä käyttää, onko se on hyvä asia? Kisha nitaambia watu waseme msinifati mie vile niwafuata vile ni vyangu mie. Sitten mä voin sanoa, että alkaako seuraa minua tai minun käyttäytyminen seuraa vai mitä mä puhun. Je, ni vizuri? Ni kweli? Haina kweli ile ni mbaya sana. Ilikuwa ni ma question nilipenda ndio tusiwote tu. Utaweza kuko mtoto mzuri masomo, uko na akili. Me kama hauna adabu, mwalimu wako anakukonsidere tu hauko mtoto mzuri. Tämä on esimerkiksi, jos sinä olet hyvä opiskelija tai hyvä oppilas, sä oot fiksu ja viisas, ja sitten sä oot niinku epäkohtelias se opettaja vasta. Onko tuo opettaja hui rakasta sinua? Vastaus on ei. Batakwambia ku tedostus yako aseme mtoto yuko na akili lakini ni mkosefu wa adabu. Siinä todistuksessa voi lukea, että hän on fiksu, mutta hän on varastaja, hän on epäkohtelias. Anavaitele watu. Anakuwa anadanganya watu. Hän valehtelee. Bila wote watabimarike huko. Kaikki lukee siellä todistuksessa. Lakini siinä on jotain käyttäytyminen, se on inaharibisha vile vyote vilikuwa. Ja sitten kaikki, tämä käyttäytyminen voi niinku menettää kaikki. Ngoja nisome mkiswahili hapa mzuri. Inasema hivi. Lue Swahili kielellä tästä. Inasema hivi. Aseme mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, mtoto hawezi kusema neno mwenyewe. Ila lile ambalo amuona baba analitenda. Atafanya aona yeye ni baba yake anatenda. Eli lapsi pitää vain tehdä sitä asiasta, joka hänen isä tekee. Kwa maana yote ayatendao yeye ndio ayatendayo mwana vile vile. Koska kaikki joka isä tekee, sitten lapsenkin voi tehdä sitä. Sisi tulimwamini Yesu Kristo. Me ollaan niinku kristitty tai tullut usko. Kama Yesu Kristo alikuwa anapiga muziki, anasutapiga muziki. Jos Jeesus oli soittanut musiikkia, meidänkin pitää. Kama vile Thomas Yesu alikuwa na Madrid, tutatia Madrid. Ja hänellä oli dreadi päässä. Kama Yesu alikuwa anapigana, alikuwa mwizi, tena vile vile kisa alikuwa. Ja se Jeesus oli niinku varastaja tai riidelijä. Meidänkin pitää. Maana ndio wetu tuko munyayo, tuko mnyugio ya Yesu Kristo. Koska me ollaan hänen perässä niinku hänen sääntömukainen. Maana wakati tunabatiziwaka unakufaka na Yesu na tunakufuka naye. Silloin kun me saadaan kaste, me ollaan kastettu Jeesuksesta ja kuollaan Jeesuksen. Sasa nikikuwa mzingine njia ambazo aziko mparapor munjia mwana Mungu niko ronge kabisa. Sitten jos mä oon semmonen tiellä, missä ei ole niinku Jeesus tie, eli mä oon niinku ulkopuolella. Nikupenda kusema hivi. Mä haluan puhua näin. Niko naenda namalizia. Mä oon lopettamassa. Na nafika mwisho. Mä oon lopussa. Haya ambayo tuko nayasema ni maneno ya Mungu. Nämä kaikki mikä me puhutaan, se on Jumalan. Yawezekana utapata muda utayasikia. Jos sä Yawezekana utakuwa na muda utayafuata tena kwa nyumba. Saattaa olla, että sinulla on aika, sä voi seurata tätä kotona. Mkristo hawezi kusikia nyimbo za kidunia. Kristittyjä ei voi niinku kuunnella
maana hamna mafundisho, koska siinä ei ole mitään opetusta. hazitujengi, Ei rakenta meidän. bali zinatubomoa tu. Se rikoo vain meidän elämää tai Mkristo uskossa. anafaa kufuata katika nyayo za Yesu Kristo, Mitä niinku mennään niinku Raamatun mukaisesti. maana tulimwamini Yesu Kristo Koska me ollaan tullut uskoon na alitupenda zaidi ya upendo. ja hän oli rakastanut meille. Tunamwabudu Mungu na kumsifu kwa matendo yake makubwa. Me ylistämme Jumalaa ja me palvelemme Jumalaa, koska hän on rakastanut meitä. Sasa watu wa dunia ama wamizisi wa dunia wanawaka wanamsifu, wanamjua ambao walikuwa wanamsifu peke yao. No sitten nämä laulaja, maailman laulaja, ne tietävät Na unasikia wako naimba na wanawake. Sikulala leo usiku nilikuwa nakulota, nilikuwa nakuwaza. Ja sitten ne laulavat sitä, että naisille, että en ole nukunut sinulle, sinun takia mä olen niinku naanut sinua unessa. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ya 115 mstari wa 6. Mutta siinä Raamatussa psalmi 150 6. Kila mwenye pumzi amsifu Mungu. Jokainen henki pitää ylistää Jumalalle. Kila mwenye pumzi amwabudu Mungu. Jokainen henki pitää niinku palvontaa. Kila mwenye pumzi amuinue Mungu. Jokainen henki pitää niinku ylistää tai nostaa Jumalaa. Ni hivyo Biblia inatuambia. Siitä on Raamattu. Tumwabudu Mungu tu. Meidän pitää vain ylistää Jumalaa vain. Hakuna mwingine ambaye tunaweza kumwabudu. Kukaan muut emme voi palvontaa. Maana kama tunaishi leo ni kwa neema ya Mungu. Koska jos me elämme Jumala. Na Mungu yuko anatupigania vita vikubwa na vya ajabu. Ja Jumala taistelee meidän vastaan. Ndio maana ni wajibu wetu kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu. Siksi se on hyvä, että ylistämme Jumalalle. Sisi tuko katika dunia hii, Me ollaan maan päällä. lakini hatuko wa dunia hii. Emme omista maailmaa. Wenyeji wetu ni mbinguni. Meidän paikka on taivas. Tulikuwa tunaikana tunaishi tunajua. Jos me elätään, meidän pitää tietää. Tuko wasafiri na wapitaji katika dunia. Me ollaan vieraita ja ohi menevä ihmisiä. Lakini katika muda ambao tunaishi, Mutta tässä ajasta, missä me elämme, ni lazima tuko na muabudu Mungu. se on hyvä niinku ylistää Jumalaa. Tusiendeshe tamaa za dunia. Ei ole hyvä niinku seuraa maailmaa. Dunia inapendeza, Maailma on kaunis, lakini tusifatanishe tamaa yake. mutta ei ole hyvä niinku seuraa niiden. Tukasema Biblia inasema hivi, mwanamke asivae manguo impasao mwanaume. Siitä Raamatussa sanottiin, että nainen ei voi pukeutua vaatetta, joka on tarkoitettu miehelle. Wala mwanaume asivae manguo impasao mwanamke. Miehet ei voi pukeutua vaatetta, joka Hiyo ni kwetu sisi sote, wanaume na wanawake. Nämä niinku kuuluu meidän kaikille, naiset ja miehet. Lakini unakutaka walio wengi tunashatuba nafasi moja kupantalo tu. Jotkut ovat vain niinku puhunut siitä vain housuista. Ni lazima kujichunguza katika hiyo mivalio. Meidän pitää niinku katsoa meidän pukeutumista. Ni lazima kujichunguza kila siku itwapo leo. Se on hyvä niinku tarkistaa meidän. Ninashukuru wamama walitusaidia vizuri sana. Minä kiitän naiset, ne ovat Wakasema kwamba ni lazima kuchunguza kwa sababu nguo kuna suruali ambayo itakuwa ni ya wanawake, lakini ukivaa vibaya unakuta tena inakudeforme mwili wako. Saattaa olla, että siitä naisesta sanottiin, että saattaa olla jotakin housut, vaikka on naisille tarkoitettu, mutta se voi olla, se ei sopi siihen. Ninajua katika yale wamama ambao tuko nao wataendelea kusaidia wengine wamama. Mä tiedän, että nämä naiset, jotka ovat täällä, samani niseme, sanotaan äitiä, mutta naiset, jotka on tarkoitettu. Saattaa olla, että ne auttavat ja muita naiset, jotka eivät ole täällä. Itatusaidia sana katika safari ya kwenda mbinguni. Se voi auttaa meidän taivasmatkaan. Acha Mungu atubariki sana. Jumala siunako meitä kaikille. Amen. Amen. Karibu mzee pastor. Haleluya. Ndio tunafika kumwisho ya deba yetu. Me ollaan